Yo, welcome back. Tervetuloa takas. Nyt mulla on toi yksi koordinaatti tästä Pokemon Go'sta. Mä sieppaisin pimeästä Pokemoniin. Joten mennäänpä sinne saman tien. Eli tänne. Siinä. Eli nyt koordinaatit tuli tähän ja nyt tuli tää pimeäs Pokemon. Ja nyt lähettiin spoofaa! Ja 100 CP. Ja tämähän käy hyvin. About this Pokemon mä kerron vähän, että tää on siis pimeäs Pokemon Chandelure. Ja täällä on varmaan aika hyvin isku, mutta CP nyt ei ole mikään ihan paras. Mut mä ajattelin, että voitais kokeilla, että saataisiin kiinni, että saadaan tää. Joo, saatiin naps, kun taikaiskusta. Elikkä nyt me saatiin vähän uutta pimeäs Pokemonia vähän saatu listalle. Ja tää paikka oli Australiasta. Australiasta saatiin tää ja on muuten hyvä Pokemon, voi sanoa. Ja koordinaatit oli aika hyvät. Joo. Saatiin vähän uutta Pokemonia ja sit siitä. Mä ajattelin vaihtaa akkonttiin ja mennä nappaa sen toisen vielä, katsotaan. Tossa olisi hyvä Pokemon, mutta me ei voida ottaa sitä, koska meillä on softbandit, mutta verratkaas hetki, mä pysäytän tää vähän akkonttiin. No niin, ja jatketaan. Me saadaan toi 100 IV:nen kiinni. Tästä. Eiku oliks tää 100 IV? Ei tainnutkaan olla. Tää on IV 66. Kuitenkin kyseessähän on harvinainen Pokemon periaatteessa. Tää on sinänsä aika harvinainen. Et tätä nyt ei löydy ihan vaan, noin vaan, mistä vaan. Mä pitää oikeesti etsiä sitä. Ja muutenkin mun mielestä aika hieno. Mulla ei itseasiassa tälläkään vihreätä näyttää. Mullahan ei tällä akkontilla vissi ollenkaan. Joo, ja saatu. Naps taikaiskusta. Tää on niinku, yks vois sanoa niinku hienoa. Se taisi olla täällä. Tuolta saatiin sen, mutta tää mappi nyt on